Ja oikein paljon tervetuloa taas Mr. Tomon mullistavan Minecraft Let's Play -pariin. Ja nyt heti alkuunkin täytyy käytännössä pyytää teiltä anteeksi tätä viikon taukoa. Koska nyt on ollut semmonen tilanne, että Vovi ja työssäoppiminen on vienyt sen kaiken ajan, mutta ei huolta. Kohta on työssäoppiminen ohi. Vovissa alkaa kiireisin aika olla tehtynä. Ja nyt voidaan taas... Mitä vittua siitä loppuu? No, mutta nyt voidaan taas jatkaa tätä meidän YouTubettamista. Mä kyllä vähän alkoi vituuttaa nyt itseäkin, että näitä ei ole tullut tehtyä. Mutta minä toivon, että te ymmärrätte minua. Mitähän sitä tekis? Vittu, mä kyllä haluan räjäyttää tuon tuolta tuon niin perheestä mun mielestä. Ei, kyllä sen saa muokattua vielä. Pitäisikö tuon käydä kertomassa loppuun? Nyt muistetaan ottaa ruokaakin mukaan tällä kertaa. Niin nää arkutkin organisoitu nyt. Eiku tuo tai tuon. No nää mä nyt saa mennä tänne. Ei soihtuja. Laitetaan vaan kaikki shibadaava tänne. Noin. Vittu, mä oon justiin herännyt. Mä oon ihan koomassa vieläkin. No eikö mä justiin oikee? Jaa, buketit sitä kääntyy nykyään. Sehän on loistavaa. Ei näitä tonne pitänyt. Eikä sinnekään. Juurikin sinne. Meidän pitäis näköjään puuta hakata taas lisää. Meillä jotain on timujakaan enää. Ei. No. Menkin edes näinkin. Ja tämäkin voi korjata. Tai voiko mä ihan uuteen nyt sitä laittaa? Tietystikään voi. No ei se haittaa, tuossa oli niin vähän jäljellä, että se oli vaan täyttä paskaa. Käydäs nukkumassa. Oi oi! Nukkumasta suoraan nukkumaan. Näin Tuomon tapauksessa. Ei vitsi, tää on kyllä hieno tää puuma ja mä oon niin ylpeä tästä. Apua! Jokut sanoo, että teet tästä isompi, mutta mun mielestä tän kuuluu olla tämmönen pieni. Siihen loppukin meidän raiteet. Ei ollut oikeet raiteet nyt. Kuka sai netivinkkini ylös? Nyt pitäis vaan... Oho! Täällä on muuten puut kasvanut sitten viime näkemän. Vittu, vois vaan enchanttaa tämän näin. Kävis niin paljon nopeammin. Vois vaan kokeilla. Antaa sille muutaman levelin. Viitosta. Tähän tää. Ei vittu, mä painoin väärää! No perkele. No, miksi mulla on kun harhainen muistikuva, että Gold Nuggetilla olisi saanut noin enchantit pois, mutta aivan sama nyt. Mennään tällä Unbreakingillä sitten. Käy sekin käy. Mutta vähän olisin nopeutta halunnut tähän. Efficiencyä. Mä tiedän, nyt pitää alkaa taas näitä videoita tekemään silleen kunnolla teille. Mä vähän hävetti itseäkin jo, kun mä en ole näitä tehnyt niin pitkää aikaa. Mä en viikon taukohan tässä käytännössä on ollut. Kun vittu, kun mulla ei ollut ylimääräistä aikaa nyt niinku hetkiäkään. Mulla pitää softaaminenkin jättää softaamatta nyt. Ai, mennä saunaa siellä. Mä unohin taas tuon kokonaan. Se on vähän harmi kyllä, että ei se noin kauas. Mut kun mä halusin, että se on semmonen rantasauna. Että sinänsä juu. Taas tuolta taas noita puita. You shall not pass! Niin. Mene vittu sit! Hätänä. Heti ekan. You shall not pass!
Ai niin, tää oli tää Tuomon vessa promona 3000,1. Mietin sitä hetkellä, mitä saatanaa mä oon tohon kirjoittanut. Vai onko mä kirjoittanut itestä tuohon? Mennään nyt tonne ylös. Chigaamaan tää. Meidän shitti. Portaat saatiin tehtyä tänne. Hienoa. Hyi saatana mä säikähin! Kuka valopaa jättänyt valot tekemättä tänne? Olipa sitten kivasti sanottu. Nyt mä ymmärrän miksi mulla oli se crafting table mukana. Tai siis ei mukana, mutta väkis. Ei vaan inventorissa. Mutta ei mulla sitten enää inventorissakaan. Vittua, kun mä selitän nyt. Voi voi Tuoma. Mitä helvet? Miksei Minecraft... Mun mielestä Minecraft pitäisi olla takaisin... Se pitäisi palauttaa takaisin yksinkertaisuutensa. Minä tykkäsin tästä paljon enemmän henkilökohtaisesti. Pitäisikö tuohon vaan tehdä pari tikasta? Palauttakaa Minecraft yksinkertaisuuteensa. Kiitti! Montako tästä teki näitä? 3. Totakin on muuteltu. Ja se taitaa riittää. Mene nyt perkele sinne! Se riittää just sopivasti. Anteeksi. Ja tota... Mitä vittua mä oon ajatellut täällä? Mä tiedän, mutta tää ei toimi kyllä yhtään. Ainakaan tuolta alhaalta päin katsottuna. Ihan kiva... Kopperohas siinä on meille. On siinä vähän jotakin väkerrettynä ihan selkeesti. Joku ei aloitte, että mun pitäisi tehdä K-Marketti. Tee K-Marketissa saa tunturia. Siis... Thunder energiajuomaa. Se on Tuomon uusi lemppari. Thunder. Ja se on nimi jo Tunturi sitten. Pitäisikö tähän tehdä joku pieni? Mene patjee, ui saatana. Ei! No. Ei! Sille sivuttai. Mitä fi... Tääkö mun tehdä oikeesti tän näin vaikeesti? Epitte saatana! Miks et sä suostu menemään sivuttaen? Se haista nyt perkele. Noin. Nyt saatana, kun tää on vaikeeta. Toi vois oikeestaan olla vaan se. Kun tähän pitäis tehdä joku jännä torni vielä. Kun mä en keksi, että miten. Pitäisikö siihen vaan yrittää väkertää puusta silleen? Mä oon niin huono yrittämään tekee jotain tämmöstä näin. Joppi olisi parempi tähän hommaan. Noin. Tehdään nyt joku säälittävä paska tuohon.
Se oli aika desperate. Niin, miten mä nyt pääsin pois täältä? No olkoon, että me pakka noin. Om nom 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 nom. Om nom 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 nom. Om nom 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 nom. Olkoon nyt vaikka noin. Tää mulla olisi ollut tällä crafting table vielä. Mä yhtään tykkää sieltä tuosta yhtä vajatastakin. Mitä vittu on mennyt taas te? Riittäisköhän noin? Voi perkele. Hyvin riitti. Nyt käydään tsiigaa, millainen tää on. Musta tuntuu, että me tätä vartiotori nyt tästä. Tähän. Tälleen. Tämä en tätä enempää ala muokkaamaan. Käydään tuolla alhaalla tsiigaa. Ilmeni kun olen Super Mario. No onhan se nyt paremman näköinen jo. Kyllä siihen voisi jotakin tehdä vielä, mutta... Mitäs sitten pitäisi tehdä vielä? Te voisitte jostain taas kertoa mulle, mitä te haluaisitte, että mä rakennan tän. Se K-marketti voi olla aika vaikea tehdä, mutta... Mutta... Kertokaa ihmeessä, että mitä haluatte, että tänne rakennetaan vielä ja... Mä teen tänään vielä joku toisen video tässä. Tänään olisi muuten markkinat täällä. Te pitäis kyllä perkele siellä lähteä käymään. Siellä ei kyllä varmaan mitään hyödyllistä ole, mutta... Mutta... Tosiaan, ehdottakaa, jos te haluatte, että mä rakennan jotakin ja... Tai mitä yleensä voitais tehdä täällä ja... Se on minun puolesta taas ensi kertaan. Morjes!